Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mun nimi on Makeup Pirita ja tämä videosarja on 12 Days of Christmas. Ja täällä siis Kauneustuben kanavalla on tehdään 12 luukkua ja niistä paljastuu arvontoja ehkä, meikkiä ja kaikkea muuta mukavaa. Mutta tänään mun luukussa on arvonta. Ja mä sain Avonilta arvottavaksi tällaisen Avon Mark kauneusboksin. Ja tää on muista bokseista poiketen, tää ei oo niinku yllätysboksi, että nämä tuotteet on kaikki lueteltu. Mä laitan alle linkin, mistä voi tilata. Ja sieltä näkee sitten kaikki niinku tuotteet vielä erikseen. Mutta tosiaan, sain tällaisen ihanan boksin arvottavaksi. Ja tämähän on itsessään jo hyvässä lahjapakkauksessa, että tähän voi laittaa lahjanarua tai ruusukkeen tai mitä haluaa tähän päälle sitten, niin tämä on valmiiksi jo pakattuna. Ja katsotaan, mitä täältä löytyy sisältä. Tämä on siis näin kauniisti pakattuna. Täällä on musta silkkipaperi ja Avonin sinetillä kiinni. Omani olen tosiaan jo katsonut, mutta tää oli niin ihana, että oli pakko heti avata tää mun oma. Eli täällä on näin paljon tuotteita. Ja hintaa en muista tarkasti, mutta tuosta alta olevasta linkistä sitten löytyy kaikki ostotiedot. Mutta katsotaan nyt vähän lähemmin, että mitä täältä löytyy. Ja täällä on myöskin tällainen lappu sitten mukana. Tämä ilmeisesti aina eri kauneustubette tai kauneusblokkaaja valitsee tämän sisällön. Ja tässä on nyt sitten Nude-blogista Erika valinnut nämä tuotteet. Ja tämä oli mun mielestä tässä oli, että niin kuin pikkujouluun kaikki meikit, mutta näitähän voi käyttää sitten koska vaan. Ja tosiaan täällä toisella puolella sitten on lueteltu nämä kaikki meikit, mitä täältä löytyy. Mä voisin näyttää vielä, tässä oli tosi paljon munkin suosikkeja, että jos mä olisin saanut valita boksin, niin monet näistä olisivat päätyneet sinne. Eli kaikki on tosiaan tätä Mark-sarjaa. Tää on Magic Face Primer, eli pohjustusvoide. En oo tätä kokeillut vielä, tää on mun mielestä aika uusi tuote, mutta joku Avonin pohjustus mulla on ollut, mikä on ollut vähän niin kuin samantapainen pullo, tuupi, niin siitä tykkäsin ainakin tosi paljon. Mutta tosiaan pohjustusvoide ja ihan väritön, niin sopii sitten kaikille ihon sävyille. Seuraavana mä voisin mennä tämän ihan tämän listan mukaan. Sitten täällä on myöskin luomivärille pohjustaja, mikä on hyvin tärkeä osa meikkiä. Ja tää on yksi mun suosikki. Ihan ehdoton must have tuote. Eli luomivärin pohjustaja. Ja seuraavana listalta meillä löytyy kivipuuteri. Se on varmastikin tämä. Ihan tavallinen puuteri. Sävy on fair. Ja rasia on hyvin kaunis, tämän näköinen. Ja täällä on vippakin mukana ja peili tosiaan löytyy, että voi ottaa sitten mukaankin tuon laukkuun. Ja seuraavana olisi keelirajauskynä. Nämä on ihan mun suosikkeja Avonilta, nämä keelirajauskynät, että mä en niitä liquid linereita osaa edes käyttää oikein, niin näillä on sitten helppo tehdä se rajaus, jos saa auki. Ja tosiaan tää on ihan mustaakin mustempi rajaus ja pehmeä ja helposti levittyvä. Ja tätä pystyy sitten vähän niinku smatsatakin, jos haluaa. Ja seuraavana löytyy sitten huulipuna, tai tää on liquid lip. Nestemäinen huulipuna. Ja täältä paketista tulee tuon värinen. Ja tää on pouty, mikä tulee täältä. Ja mulle ja sitten se, kuka voittaa tän paketin, niin caffeined sävy. Eli tää on vähän eri, mitä tässä paketissa on. Mutta mulla on tätä nyt huulissa. Ja käytin melkein samanvärisen rajauskynän kanssa. Niin tuo näyttäisi, että tää olisi vähän punertavampi, mikä on sitten täällä
tilausboksissa, mutta siis arvonnan voittajalle ja mulle tuli sitten tämä sävy. Okei. Sitten Mark Mineral irtoaurinkopuuteri, se täytyisi olla sitten tämä. Ja tässä luki, että etenkin talvikuukausina aurinkopuuterin käyttö tulee tarpeeseen. Kalpealle iholle saa ihanasti kesäistä sävyä tällä jauhemaisella ja juuri täydellisen sävyisellä mineraaliaurinkopuuterilla. Ja tosiaan ihan siveltimellä voi sitten sutia tätä poskilleen ja ohimoille. Ja mä en uskalla avata tätä, kun tää on tosiaan jauhemainen, niin. Sillä saa ihanaa auringon hehkua. Sitten olisi vielä pari tuotetta jäljellä. Toinen on Mark Full Cover peitevoide. Ja tää on ihan huikea tuote myöskin. Eli tästä on laitettu nyt sävy medium. Mulla on ollut se Fire Hair mun mielestä itsellä. Mutta katsotaas kuinka tumma. No tääkään ei ole hirveän tumma, että varmaan näin lomareissun päätteeksi mulle ainakin niin oikein hyvä sävy. Ja viimeinen tuote on sitten, tämäkin on yksi suosikki, Prep and Set Spray. Eli tällä voi pohjustaa ennen meikkiä, suihkauttaa kasvoille ja sitten varsinkin meikin jälkeen suihkauttaa kasvoille, niin se antaa sitten sitä pitkäkestoisuutta myöskin meikille. Ja täällä on sitten varoitettu, että suihkauta muutama kerta kasvoille mahdollisimman kaukaa, ettei kastele meikkiä. Eli ei niin kuin näin mitenkään, vaan mä luulisin, että näin vähän kauempaa. Ja siinä oli kaikki tämän boksin tuotteet. Jos haluat nämä voittaa itsellesi, niin sinulla on viikko aikaa osallistua tähän arvontaan. Jätä tuohon alle sähköpostiosoite, mistä mä saan sut kiinni, jos arvonta osuu sinuun näistä kaikista osallistujista. Ja käytän arvontakonetta random.org ja laitan siihen, että kuinka monta kommenttia on tullut ja sieltä tulee joku numero ja sitten lähden alusta vai laskemaan, että kehen se osuu. Ja sitten laitan sähköpostia ja mä odotan siinä viikon ja jos ei sitten ole vastannut mulle, niin sitten arvon uudelleen niin kauan, että voittaja löytyy. Koska tämä paketti lähetetään sitten tuolta Avonilta, niin mä ilmoitan sinne sitten osoitetiedot. Ja alaikäisten täytyy ehdottomasti saada vanhemmilta lupa sitten osallistua tähän. Että koska osoite täytyy saada, niin poispäin. Ja oikein paljon onnea kaikille arvontaan. Toivottavasti tulee vielä paljon ihania luukkuja tässä meidän 12 Days of Christmas -kalenterissa. Joten muistahan pysyä kanavalla. Heippa!